Samsungin uusi huippumalli Galaxy S6 on vahvistanut korealaisvalmistajan asemaa markkinajohtajana ja kilpailijoilla on yhä vaikeampi tehtävä murtautua Android-puhelinten terävimpään kärkeen. Kovimman haasteen tarjoavat korealaisvalmistaja LG sekä kiinalainen Huawei. Huawei on Suomessa vielä melko tuntematon puhelinvalmistaja, mutta ei kauaa. Yhtiöllä on jo oma tutkimuskeskus Helsingissä. Niin, mitä siellä tutkimuskeskussa oikein tehdään? No esimerkiksi näistä meidän älypuhelimista käyttöliittymää suunnitellaan siellä omalta osaltaan ja laajasti Huaweiin tuotteisiin ja verkkoratkaisuihin liittyviä asioita. Huawei panostaa erittäin vahvasti tutkimukseen ja tuotekehitykseen. 16 eri tutkimus- ja tuotekehityspistettä ympäri maailmaa, 70 000 työntekijää tutkimuksessa ja tuotekehityksessä mukana. Me olemme vielä haastajia Suomen markkinoilla ja myös Euroopassa, mutta tästä lähdetään rakentamaan pikkuhiljaa ja uskon, että tulevina vuosina mennään kovaa vauhtia eteenpäin. Huawei järjesti huhtikuun puolivälissä Lontoossa näyttävän tilaisuuden, jossa julkistettiin uusi P8 huippupuhelin. P8 myötä Huawei pyrkii haastamaan tosissaan markkinoiden kärkipuhelimet, Applen iPhone 6 ja Samsungin Galaxy S6. P8 voi ainakin ulkoisesti luokitella premium-puhelimeksi. 5,2 tuuman näytöllä varustettu laite on valmistettu kauttaaltaan metallista ja sen paksuus on ainoastaan 6,4 mm. Puhelin onkin tyylikäs, mutta toisaalta sen muotoilu ei ole kovin omintakeinen. Erityismaininnan Huawei ansaitsee kameran linssin upottamisesta ohuisiin kuoriin. Toisin kuin esimerkiksi iPhone 6, linssi ei törrätä ulos takakuoresta. P8 Premiumin leima alkaa himmentyä, kun näytön tarkkuutta verrataan tähän Samsungin Galaxy S6. Myöskään käyttöliittymän nopeudessa tämä P8 ei yllä Samsungin tasolle. Huawei on myös verkkolaitevalmistaja. Siksi onkin erikoista, että P8 VLAN-yhteyksien ja 4G-verkkojen nopeutta on rajoitettu. Testikäytön aikana ilmeni ongelmia myös puhelimen synkronoimisessa Android-älykellon kanssa. Korealainen LG on kiusannut Samsungia jo pidempään älypuhelinmarkkinoilla. Huhtikuun lopussa LG esitteli Lontoossa uusimman aseensa G4, jonka ennakkomyynti käynnistyy Suomessa tänään. Do you think this will be enough to get more market share? Yes, I definitely think so. We are quite new to the Finnish market actually. We have only been there for a few years. We have gained market share and each year we are launching a new flagship. And this one of course is the absolute best phone we've ever launched. Apple is not our main competitor since we work in the Android sphere. So of course Samsung is the one we eventually want to beat. Samsungin ja kumppaneiden keskittyessä materiaalivalinnoissaan lasiin ja metalliin, LG on valinnut rohkeasti erilaisen lähestymistavan. G4 erottuu kilpailijoista tyylikkäällä nahkaisella takakannella. Nahka tuntuu kädessä miellyttävän pehmeältä ja parantaa otetta liukkaisiin metallikuoriin verrattuna. Jos nahkainen takakansi ei kuitenkaan houkuttele, niin valittavissa on myös 50 euroa edullisempi muovinen perusversio. Nahan lisäksi LG on panostanut kameraominaisuuksiin. Takakuoresta löytyy värisensori, joka parantaa kuvien väritoistoa, ja kokonaan uudistetussa manuaalisessa kuvaustilassa voi säätää esimerkiksi aukon kokoa. Ahkeria kuvaajia kosiskellaan mahdollisuudella tallentaa kuvat RAW-formaatissa. LG on näistä kahdesta puhelimesta se, joka tarjoaa tässä vaiheessa paremman vastuksen Samsungille. Etenkin G4:n kamera-ominaisuudet ovat vakuuttavat. Huaweissa on paljon potentiaalia, mutta jotenkin tuntuu siltä, että tämä P8 on hieman keskeneräinen puhelin. Mutta mikä älypuhelin sopii parhaiten sinulle? Lue lisää Teknavin verkkosivuilta.